Meillä alkoi loma ja me halutaan reissuun, mutta me ei päästy yhteisymmärrykseen matkakohteesta. Joten me mennään niihin kaikkiin. Eli tästä alkaa meidän roadtrip Teslalla Euroopan läpi. Helmi, meillä on kiire laivaa. Eli nyt lähdetään kaasupohjassa kohti laivaa. Me ollaan siis Turun Ruissalossa. Ja laiva lähtee ihan just. Laivaan päästy. Ja tästä alkaa meidän seikkailu. Tästä se alkaa sitten. Vähän on tota... rapeat oltavat. Darra. Mut kohta mennään Ruisrockiin ohi. Niin mennään katsomaan sitä. Ruisrock! Kyllä me periaatteessa päästiin päivä kolmoseen. Kyllä, kyllä. Tultiin vaan vähän isommalla botskilla katsomaan keikkaa. Nyt on pieni FOMO. Mut ei oo oikeesti, koska mä tiedän mihin me ollaan menossa. Oi, oi, oi. Säkin innostuit. Siis ei oo laivaa ilman buffettia. Jos ei oo käynyt buffetissa, niin ei oo käynyt laivassakaan. Mitä vitsii? Kuvan mua. Tunnelmat on verraton. Nukkumaan käypi, väsyneen tie. Huomenna alkaapi maantie. Kello on 5.30 PM. Me ollaan Ruotsissa. Vähän väsyttää, mutta tässä se seikkailu nyt alkaa. Ihan aikana meidän pitää etsiä laturi, mikä myös on yksi ongelmista tällä reissulla. No niinpä, Teslalla kun ollaan liikenteessä, niin arvatkaapa paljon akkua tällä hetkellä. Nyt pitää laittaa sisäarvaus. No arvasit väärin. No niin, arvasit väärin. 9%! Miten me lähdetään Eurooppaan autolla ja meillä on 9% akkua? Niin ihan ensimmäinen haaste saman tien on etsiä Ruotsissa latausasema. Tukholmaa! Mä nyt löysin äsken joku Vattenfall Charging Station, pitäisi olla tässä semi lähellä, niin mennään etsimään se. Ja nyt ollaan kartan mukaan saavuttu Vattenfall Charging Stationille. Katsotaanko tästä mihinkään. Tuolla ei oo mitään. Aika monesti Charging Station. Oli heti ensimmäinen reissun mutkematkaan, tuli saman tien. 5KM. Hyvä, Super Charger nakkamessa. On parempi sit muuten toimii, koska sieltä ei mihinkään enää lähetä. No niin, se on totta. Nyt se otetaan iskä hakemaan. Joo. Mulla ei ole ikinä ollut Teslassa näin vähän akkuun, mitä nyt on. Tää nyt vähän jännittää. Oh shit. Siellä näkyy. Ai vitsi. On paljon vapaata. Jännityksen äärellä. Nämä on muuten ihan uusia. Suomessa ei tällaista. Niin katsotaan aukeeko. Oi, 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 oi. Teknologiaa. Tää Teslan Supercharger on legit supercharger. Meillä on 5% akkua ja 100% tää lataa tunnissa. Nyt on muuten jäätävän kokoinen kauppa. Tää on ihan niinku Super Prisma Type Beat. Kun meidän kaveri Linda on muuttanut tänne 2 viikkoa sitten, Ruotsiin siis, niin me mennään yllätysaamukaville sen luo. Eikä sanota mitään. Joo, toivottavasti ovi aukeaa. Niin. Vanilbulle näyttää niin päältä, että nyt kyllä lähtee mukaan. Kattokaa mitä mun takana on. Oh my god. Nyt lähti käsistä. Ensimmäinen kauppareissu suoritettu ja mä ostin sinistä Primea. We are from Finland, we love Prime. And we drink it all the time. Joo, tää on kyllä niin. Joo, hyvä. Tää on paras. Silmien värinen Prime, se voittaa. Joo. 97% akkoja, eiköhän se riitä, niin nyt Primein ja sähköauton voimalla lähdetään liikkumaan. Oh-oh. Helmi kusii. Helmi laittoi IG-storia, että me ollaan Ruotsissa. Ja nyt Linda jo soittaa sille. Halo? Miten se tietiin kuin Ruotsissa? Teille en ole tulossa. Ei sieltä kauttakaan läheskään siis sinne päin. Mä en tiedä, niinku, hauskuttaako se tossa niinku bullshitti vai onko se niinku ihan tosiasia? On, tää on tosiasia. Joo, me ollaan ajamassa siinä. Joo, me ollaan tulossa teille. Vessatauko, Helmi on räjähtämäisillään. Oikeesti niin kova pissaa, mä en tiedä, mulla ei ole vuosiin ollut näin kova pissaa. Älä jaksa, tää ei oo auki, nyt ihan oikein. Täällä ei olekaan mikään paikka auki, niin nyt mä juoksen hakemaan autoja. Helmi varmaan pissaa sitten autoon, koska mä lähdetään etsimään seuraava paikka. Tesla, valitsen sinut. Tuolla me nähdään Helmi kävelee ihan tuskaisen näköisenä. Ne kaikki aukee kympiltä. Aja tohon jyskiin. Turpa pyö. Toi käveli tonne sisään. No niin, hei hei. Aika moista.
No. Kyllä mulla on oikean pissähätä. Oh, aika kovaakin pissähätä. Toi oli suoritus, mutta vessa löydettiin ja vessaan päästiin. Hyvä. Kiitos. Nyt voi matka jatkua. Joo. Vessatauon jälkeen me jatkettiin matkaa. Ja tässä Ruotsissa on kyllä tosi samanlaiset maisemat kuin Suomessakin. Eli näyttää tosi hyvältä. Ja sitten me syötiin mustikoita. Ja sen jälkeen me alettiin huomaamaan, että me nähdään ekaa kertaa vettä. Ja sit me oli pakko pysähtyä. Täällä me ollaan. Siis tää on ihan hullu siisti näköinen paikka. Kattokaa, wow! Hyvä, me sinne. Me ollaan ajettu tähän asti nyt 250 kilsaa. Lindalle on se 50 kilsaa ja sen jälkeen vielä tänään matka jatkuu. Mutta välillä pitää tehdä pysähyksiä, koska muuten ei tässä olisi mitään hauskaa. Wow! Katsokaa! Luontoa! Hyvä. Luontoa! Taitava. Täällä sitä nyt ollaan. Ja tässä vaiheessa, jos ei ole sanottu, niin me ollaan tällä reissulla siis 3 viikkoa. Eli siinä ajassa meidän tavoite on päästä oikeasti Euroopan läpi ja tulla vielä takaisin. Semmoinen, mikä ei ole semmoinen, missä yleensä käviskään. Niin olti. Nyt takas autoon ja seuraava stop Lindalle. Juu, ja moi sinulle uudelle katsojalle. Tässä on vielä menopelin esittelyvideo, eli tässä on Tesla. Tää on meidän menopeli. Tässä me myös nukutaan tää yö. Ja tässä on Pikachu. Juu. Se toimii tuolla Pikachulla siis. Kun Pikachu on sähköpokemon, niin tää on sähköauto, niin... No niin. Juu, nyt saavutaan kaupunkiin. Chönköping. Enpä ole ikinä täälläkään käynyt, mutta nyt tuutiin aika hienon näköisiä taloja. Ja sitten seuraavaksi me nyt etsitään Lindan koti täältä jostain. Halo. Halo. Terve. Mitä? Juu, juu. Terve. Terve. Andri. Linda. Terve. Moi. Täällä on Hostor menossa heti. Oh my god. Mulla on Ruotsissa. No kattokaa, täällä on ihan menoa mummola. Keksit ja kahvi valmiin. Nyt Lindan luota mummilla käynniltä ja nyt me pitäis vähän valmistautua yötä varten, niin me etsitään auto, tavaraa, liikettä, semmoista mistä me saatais katto pään päälle. Viltemaan! Juu. Juu, nyt ollaan saavuttu Viltemaan, jos täältä löytyis mitä tarvitaan. Tuolla lukee kyllä Beel, ja niistä Beelar-karkeista mä tiedän, että se Beel tarkoittaa auto. Tadaa! Tätä me etsitään. Meille riittää kyllä puoli. 219 maksaa. Eli about 20 euroa. No se ei ole paljon. Ei. Todellakin hyvää suorittamista. Reissun ensimmäinen hankinta. Juu, kello on varttia vaille 4. Nyt on taas se aika päivässä, kun mennään tankkaamaan. Ja meillä on tosissaan syöty vielä kunnon lounasta, niin katsotaan, jos tämän tankkauspaikan läheltä löytyisi nyt joku ruokapaikka, missä me voitaisiin syödä. Tuossa on Ikea. Se on hyvä, kun matkailee, niin pitää aina testata näitä paikallisia ruokapaikkoja. Helppo ja kiva. Next stop näkyy tossa. Joo. Nyt syödään tätä niin sanotusti paikallista ruokaa täällä. Todellakin. Tässä ei vaan ennen maista. Jump cut. Ikään ruokailu päättyi tuossa 2 tuntia sitten. Kello on nyt 6. Ja me ollaan nyt paikassa nimeltä Alva Ryd. Ja nyt on taas ladattava Teslan akkuja. Tuonne meidän leirintä on 145 kilsaa. Ja mä en jaksas enää tänään ladata akkuja tämän latauksen jälkeen. Niin tästä me voidaan suoraan mennä sinne leirintään ja sitten aloittaa meidän leiriytyminen Teslassa. Ja toivottavasti se leirintäalue on myös kiva, mihin me ollaan menossa. Se on kiva. Meitsi on varannut sen. Joo, Helmi on varannut sen, niin se on yllätys. Mikä? Juu, mutta nyt Teslan laturi ja missä? Missä tulemaan? Pönttöön ei housu. Näin nopeasti Tesla lataa. Meidän pitää juosta Tesla. Place to be, WC. Näillä eväillä.
Ai niin, se Tesla lataa. Miten saat toi unohtua? Se on varmaan jo täys. Helmi, tuu. Just se just kerittiin. 80%. Just sen verran kuin haluttiinkin. Kyllä. Mitä sä teet? Vähän. Mutta toi on paljon. Miksi toi sun määritelmä vähän? Ihan söpö loukki. Sanokaa vaan, jos te haluatte meikkitutoriaalin tai jotain. Okei. No, mä en tarvii. Okei. Sanokaa muut, jos tarviitte. Juu. Aika paljon tänään ajettu auto. On aika paljon tänään ajettu. Tää koko reissu tulee mun ja Helmin kanaville, eli me vuorotellaan. Tää eka jakso tuli mun kanavalle, seuraava video tulee Helmin kanavalle, sitten taas jatkuu mun kanavalle ja niin päin pois. Sata rupisee, pili pili pom. Täällä on yhtäkkiä sää, hirveä ruuhka. Mitä tapahtuu? Ihan jäätävä juna meidän perässäkin. Nyt alkoi sitten vielä lentelemään salamia tuolta taivaalta. Täällä ei oikeesti kauheasti näe, kun täällä on niin niinku... Vuoren näkymys. Joo. Okei, nyt kylläkin pelottaa. Tesla, we trust on you. Sitten me jatkettiin matkaa tässä hirveessä myrskyssä, mutta onneksi pikkuhiljaa keli alkoi kuitenkin paranemaan. Ja sitten me nähtiin tää aivan upea sateenkaari. I love sateenkaari. Ja vihdoin ja viimein pikkuhiljaa meidän leirintäalue alkoi lähestymään ja me nähtiin samalla myös tää uskomaton silta. Ja nyt me ollaan täällä. Me ollaan meidän leirinnässä. Nyt mennään hakemaan meidän avainkortit, millä me päästään suihkuun täällä ja meidän paikalle. Me ollaan siis Malmössä nytte. Niin mä googlasin, että tää Malmö on vissiin niin kuin... Ei niin turvallinen kaupunki. Mutta me valittiin tää leirintäalue hyvin sen takia, että tää on niin kuin mahdollisimman hyvin arvosteltu. Pupupöksyt reissussa. Me etsitään nyt tonne meidän paikalle täältä kartasta. Täällä on niinku muut on tullut tämmöisellä niinku retkeilyautoilla. Me tullaan Teslalla. Tossa on meidän sepä paikka, tohon me mennään. Yes. Okei, nyt ollaan perillä. GM. Noi, nyt me tehdään meidän söpö yöpymissetup. Niin. Oi oi. Hyvä. Nyt vaan autetaan. Aikamoista seikkailua. Näyttääks kivalta, Helmi? Näyttää. Se näyttää oikeesti tosi söpöltä. Lähteekö tää irti vai pysyykö se tossa? Pysyy tossa. Juu. Sanoitko, että se on huono? Mitä vitsii? Jännitys nyt tiivistyy, että onko Santtu sittenkään ottanut aluslakanaa? Ei meinaa näy. Helmi. No? Mä en varmaan ottanut lakanaa. Mä arvasin. Kattokaa. Aika söpö. Tää on niin söpö. Nyt lähdetään sitten suihkuun varmaan. Joo, suihkuun äkkiä. Täällä me ollaan. Oma suihkukoppi tämmönen. Ja tämmönen niinku huone, missä voi käydä suihkussa. Aika kätevää. Suihku toimii. Tulee lämmintä vettäkin vielä. Ja tää niinku tuntuu ihan kuin kotona olisi. Very good, very nice. Elikkäs sitten kohti nukkumapuuhia. Nyt on kyllä pimeys laskeutunut ja nyt on aika siirtyä unten maille. Tänään on ollut kiva päivä. Ja siistiä ollaan reissussa. Tää oikeesti, tää on tosi söpöä. Nyt hyvän yövideoksi me katsotaan vielä Teslan näytöstä meidän lempitubetta ja Ryan Rahania. Täydellistä. Ryan Rahan ja Helmi. Kiitos Ryan. Kiitos. Nyt saa hyvät unet. Kiitos kun tulitte mukaan meidän matkaan. Tässä tää seikkailu alkaa, joten GN. Nähdään huomenna aamulla. Hyvää huomenta, rakas. Hyvää huomenta. Mä tiedän, miten sä heräät. No. Jos mulla ei oo yhtään enää tekemistä, mä en sopaa. Juu, tervetuloa uuteen päivään. Kyllä oon aikamoisessa unen pöppörössä, mutta nyt lähdetään seuraavaan maahan. Enköhän mennä sitten. Santtu avaa portin ja heitä. Voi pois, me pitäis kerätä tosta. Äkkiä. Pane. Mene. Mun palalle huoltoasemalle vettä ja jotain ruokelia vielä otetaan, mutta katsokaa mikä täältä löytyy. Mikä se on? Se on niinku jääkahvikone. Sä voit koneesta sä laitat tohon sun kupon ja sit se tekee sulle jääkahvin. Toimi. Hampaitten pesu moment huoltoaseman pihassa. Koska nyt lähdetään toiseen maahan, niin pitää olla hampaat kiiltävänä. Ette tiedäkään minne me mennään. Eli nyt kun on hampaat pesty, niin saa maistaa tätä.
On. Nyt lähetä. Nyt lähetä. Nyt tulee ensimmäinen tommonen... Meidän pitää päästä portissa läpi. Vihreätä valoa. Vihreätä valoa, me päästiin heti. Yes. Oh my god, kattokaa nyt mihin me tullaan. Juu, semmonen pikku vinkki, että seuraavaksi mennään Euroopan pisimpään siltaan. Kyllä, joo. Mihinhän se johtaakaan? Oh my god. Okei, eli meidän sarja jatkuu Helmin kanavalla suoraan tästä näin, joten nähdään siellä. Kiitos, kun katsoit. Nähdään huomenna 3:00. Hei hei. Heippa.